Hey guys, welcome back again to my YouTube channel. As always, I'm excited and today is a beautiful day. So today we're going to be diving more into Kumeli Catch a Fish. This group has been extremely hilarious all this while. So let's see what they have for us today. Stick around to the end of this video. Don't forget to like, subscribe and comment on this YouTube channel. Also, feel free to use our Buy Me Coffee link if you want to see more of what we have for you. I'll see you on the video. Erittäin hyvää iltaa kaikille. What? Tervetuloa seuraamaan video-ohjelmaa Punasillaan. Studiojoukkueenamme jo viidettä viikkoa. Veljekset Kulkkeerissä on Kille ja Kalle. Ja heidän haastajanaan tänään. Why are they dressed like that? Kusisu. This is why are they dressed like that? What's this? Oh my god, I can't laugh at me, bro. And they're actually on live TV. Wow. This is another level. Sorry for the pause. I'm not actually going anywhere. I've paused it. I'm so sorry, guys. Let's continue, please. Kukkaan Herra Jortikka. Herra Jortikka, mikä sai teidät osallistumaan tähän meidän ohjelmaamme? No en mä itse olisi tänne tainnut lähteä, mutta Mulkvistin Pete meidät naapuristani ilmoitti. Oikein kivasti tehty Peteltä. Mitä harrastatte? Pääasiassa grafiikkaa. Minkä sortin grafiikkaa? Pornografiikkaa. Mitä harrastus ja sit... When this guy said he's into graphics, I was actually thinking about design, thinking about creative stuff, being creative and all those things. Only for you to Honestly, no. I was not expecting that. Sorry for the pause. Let's continue. I'm so sorry. So sorry, guys. Sitten itse asiaan, eli kysymykseen, joka kuuluu. Kuka oli ensimmäinen henkilö, joka esiintyi Valkokankaalla alasti? Herra Jortikalla on vastaus. Buster Keaton. Väärä vastaus. Sukkaa pois! Mä hävettään noiden puolesta. Jalkaa ujera ukean haaviin. Ajatuksissani tuore suolattu lohi, loimulohi, sammulohi, lohi, hillostetut lohenevät ja tietenkin lohikeitto. Heikki, tämä Pentti Ahmanaisen runo on varmasti koettua elämää, mutta voisiko se olla todellisuutta myös meille tavallisille kalamiehille? Kyllä vain kiva. Jo tuhannet kalastajat ympäri maailmaa luottavat tähän uuteen keksintöön ja nyt se on meillä Suomessa. Catch a fish. Uskomaton vie. Siihen tarttuvat kaikki kalat niin suolaisessa kuin makeassakin vedessä. Se perkaa kalat ilmoittaa ja valehtelee tarvittaessa ankarasti. Kädenkääntössä Catch a Fish valmistaa kala-aterian. Pitäisikö se pilkkoa puut, täyttää veroilmoituksesi. Meikin ihan sama. Elämäni on muuttunut totaalisesti Catch a Fishin jälkeen. Yöpakkaset makuuhuoneessa ovat historiaa. Minulla on uusi vaimo, joka myös kalastaa Catch a Fishille. Totta Mooses. Pietari kalastaa. Teettekö saa tilata Catch a Fish vieheitä? Catch a Fish vain TV-marketista. Joo. Reilusti 16. Parikymmentä pistettä. Joo. Laitetaan tästä pojille hyvä urheiluauto. Tarvittais sellainen auto, millä pääsis vähän vaikeimmissakin olosuhteissa. Siis maastoauto. No. Täällä meillä onkin markkinoiden ylivoimaisin malli, mutta tämä valitettavasti maksaa. Ei se mitään mei. Tällainen rengas rupeaa sutimaan. Ei välttämättä, koska tämä on neliveto. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että kaikki pyörät vetävät. Neljä pyörää. Onks tää hyvä? Ei ainoastaan hyvä, vaan tämä on paras. Me otetaan tää. Talvikiekot. Ja loppusumma lisävarusteineen käteissuorituksena on 499 499 markkaa. Kiitos. Niin, sieltä puuttuu vielä 1000 markkaa. Tos. No niin! Pojille venettä vaan. Joo, uisteluvene. No niin! Tässä, markkinoiden ylivoimaisin, joskaan ei halvin peli. Joo, ei se mitään meinaa, mutta onko se hyvä? Tää on paras! Annetaan tää. No niin! Mennäs kattoo siihen oikein kunnon kone vielä, niin sinne päin. Seis. Tässä olisi nyt tää kone. Mutta eikö uisteluveneissä ole yleensä 2 moottoria? Ei välttämättä. Nelitahti ei tukehdu pienilläkään kierroksilla. No se tulee varmaan halvemmaksi. Ei välttämättä.
No ei se mitään meinaa. Onko se hyvä? Tää on paras. Otetaan tää. No niin! Mennä katsoa tarvikkeita. Joo, 499 070 p. Se mun tuli mieleen, että mitä me sen vene saadaan sinne rantaan. Traileri. No niin! Tästä puuttuu tonni. Why do you know what I'm shot? I didn't expect them not to notice that he's actually shot. Tulee varmaan lämmin päivä. Mä taidan ottaa ilman paitaa aurinkoa. Saanko mä rasvata sun elä? Joo, se olis mukava. Se on mukava. Hei. Mikä toi kivikasa on? Mä en tiedä. Mä sinut rannalla silloin. If they keep moving like that. Voi saa. No. Tuo toi Mao Tse Tung kiskoo ihan Simona kala. Näin on. Voi jumalauta. Tänne. Tuolla on toi venemyyjä. Näytä. Lumpuja. Nähtää on. Eiköhän me vaan uudestaan. Viimeinen katsopis. Täältä mitään tuu. Vessaa puhalluttaa niin. Joo, mä menen puhalluttaa ne.
teillä on 2,6 promillemia kuin yhteensä, eli 1,7 miehen. Joo, tästä on tulossa sen verran reilut sakot, että me lähdetään kahville nyt niitä ynnäileen. Annatko tuon sherrypullon tuolta kylmävahkosta? Te ette liiku sitten mihinkään ja odottelette tässä. Honestly, these guys has no clue of what they want or what they are doing. They are just going with the trend, whatever they see. Why didn't they call the first show to be on it? Or were they on it? I didn't actually notice. Actually, I think I need to go and check the faces of people that were on that first show. Because now, thinking back to it, I think they were the one. Because they are prone to actually making irrational decisions at any given time. And funny enough, the guy that they actually thought would actually catch no fish was the one that ended up filling his boat with fishes. There is a moral story to this, in as much as funny as it sounds, but there is a moral story to it. Thank you guys for sticking around to this part of this video. Don't forget to like, subscribe, and comment on this YouTube channel. Also, feel free to use our Bible filling to make priority requests on the next video like to see on our YouTube channel. Thank you guys for sticking around. I'll see you on my next update. For now, remain blessed and bye.